Miten Sini sulla ei ole kylmä? Mä en ymmärrä sitä. No mulla, mä olen varustautunut, näithän sä tän asun. Millä? Eikö ne lämmitäkään ne korvakorut? Joo, niin mä teen tota sitten uuden setin. Pitäisikö tän setin lämmittää nyt siis enemmän? No kun vaniirit, jotka asuu pohjoissa, käyttää sitä. Kyllä nois korvakorustakin on hiutille ja aurinko. Okei. Joo, mut me ei varmaan ehkä luoteta nyt siihen. Joo. No noin. No. Näetkö sä jotenkin, onko sulla omissa statsissa, näet sä sieltä jotenkin, että paljon sulla on lämpöä tai... Mä en tiedä, mutta siis kattokaa nyt tätä asua. Onks tää kovin lämmin? Näyttää aika seksikkäältä. Näyttää sitä siltä, että mä oon varustautunut talveen. Tää on kunnan barbaari. Mä oon sellaisessa sponsorissa. Itse asiassa mulla on täällä sellainen. No siellä jo. Mä otan vähän enemmän damagea. Okei. Okay. Hei, kato mikä on ase. Oi oi. Tää löytyy. Hanuman Skada, legendari. Sä vaan kalautat sitä niinku sillän. Joo, täytyy opetella käyttää tätä, kun tää aina kun tää hyökkää, niin tää kävelee tällä eteenpäin. Ja onko se sun kahden käden? Joo. Mä huomasin, että mulla tekee... Ootas nyt. Täytyy ottaa se iso pomon tappoa se käyttöön. Niin siis, mulla tekee vasemmasta, niin se tekee tämmösen niinku lyö tylpällä päällä. Ja kakkoshiiren napilalla se lyö tälleen hutmaseen, ja se vie tosi paljon energiaa. Eli mä lataan staminat, tuun lähelle, lyön voimalyönnin ja peruutan heti pois. Joo. Sillä ne isommatkin kaatuu. Joo. Tää tekee toisesta napista tän. Siis sillä on ääniefektikin. Niin. Toi näyttää tosi tuskalliselta. Joo. Tää vähän painaa. Pylläri pylläri. Joo. Näin käy, kun sulta poistuu kaikki voima. Aha, täällähän on joku torni. Joo. Hello. Terve. Minä ja varamuona tultiin. Oltais te mennä siis sinne samaan luolaan, mihin mä ensin mentiin. Siellä on se bossi, me tapettiin se siellä. Mitä? Te toitte susia sisälle? Joo, täällä on... Eiku hetkinen, vai oliks noi mun susia? Mä en tiedä nyt... On sun susia. Okei. Okay. Okei. Okay. Onks sulla susia? Joo. Kuten Rami löydettiin niistä, kun tuolla Cleavellä vedettiin niitä semmosia lintudemoneja, niin joistakin niistä löytyi Hollowbone-arroveja, mitkä on niinku heltamakia 15 ja Armor Penetration 54. Et sillain. Missä sulla on uskoja. Köksä? Keittiö tohtori. Ai mitä? Missä sulla keittiö on? Niin joo, mä... Ajattelin päivittää uunin, mutta se tarttikin tietää. Let's go! Eiku hetkinen, niin joo, mun pitää ottaa vielä avoekstraktit mukaan. Noin. Varamuona. No, niin. Mä tykkään kutsua asioita niitten oikeilla nimillä. Täältä löytyy kaikkea hyviä väriaineita. Joo.
meillä kyllä pitäis olla näitä kaikkia basessa. Okei. En oo kyllä ihan sata varma. Cold Resistance 1 baari, nice. Koska mä oon pohjoisessa. Näe täällä. Siis hetkinen. Onko se niinku siis tarkoittaako se nyt sitä, että kun mä oon siellä aavikolla, mä katsoin mun omia statsejä, niin silloin mulla on enemmän palkkeja siinä resistanssissa. Nyt kun mä oon täällä pohjassa, niin mulla on vähemmän. Mä löysin täältä. Peruuttakaa! Varamuona pakoon. Okei, jos haluat tulla Flippen mukaan, okei, mun varamuona hyökkää sitä. Täällä on tämmönen iso bossi. Toi on jo Witcher-tasonen hirviö. Mun varamuonani. Joo, se on kolmen pääkallu. Se tappoi varamuona. Se one-shotti mut. Nyt kuulostaa hyvältä. Oi ei. Ja varamuona. Se on petrollio. En mä jättänyt petrollia. Oi ei. Ouch. Jeesus, tää on... Rot branch. Se oli vaan siellä... Mä rupesin katsoa, että mikä ihmeen möykky jotain puuta tässä on. Sit se nousi ylös. Oi pörkele, kun se kääntyy nopeasti. Joo, kääntyy nopeasti ja lyö ihan kovaa. Ai. Tulee mua kohti. Se vaatii vähän keskittymistä ehkä toi. Mekin tarvis kilven tohon. Mä en lähtis blokkimaan tätä ihan silleen niinku... Mun perässä. Saitteks te sen hengiltä? Ei, se on edelleen mun perässä. Me kokeillaan jousilla. No, se on mun perässä. Mä oon tulossa, mut kestää heti. Tulee mun perässä. Mä menen taas tänne mäen päälle. Se on sun perässä. Tää ei kyllä hirveen lähelle pääse. Nyt sitä rupes ottaa päähän, kun mä ammun sitä selkää. Nyt se on aika kova vansottaa. Joo, se on joo. Ja se kaatuu. Se pitäis kyllä niinkun... Kyllä se kaatuu ja sitten kauhun kiljahduksia. No, se on taas mun perässä. Täällä mäen päällä. Ei, me tullaan tohtorin kanssa samaa matkaa. Mä pistin sinne petrolin. Okei. Okay. Let's go! Niin, siellä on niitä sänkyykin tiedossa. Okei, niin joo. Mä en ehtinyt etsiä. Mutta joo. Taitetaan spawn point seuraavaksi. Toki jos haluat pitää sen eri spawn pointin. Niin. No. Mutta nyt juostaan. Ai! Noniin, täällä on toinenkin pomo mun kimpussa. Aha. Onks siellä kaksi? Hirvi. Onko kiva. Niin jo kiinni, ei oo läheskään. Miksi mä saat tähän petrolle?
It's coming right for us. Tulee mun perässä. Tässä tulee vähän Valheim mieleen. Joo, tulee. Ja oli semmosia jotain ruutihirviöitä, mitkä näytti vähän samanlaisilta. Ja mun nuoleen kaatu. Jee! Yeah. Aijaa, se näytti, että mun nuoleen. Mitäs tästä saa sitten? Mikä toi miekka on? Hardened steel. Cleaveri. Tämä vaan. Paska. Mä voin ottaa sen jos... Metallia. Katosko varra, mutta johonkin vai jätikö se? Ja mikä? Jätekki. Se kuoli. Se vararavinto. Se kuoli. Siis se pomo tappoi sen. Ottakaa tästä. Ja tässä on tohtorille. Kiitos. Ai. Jaa, joku. Mulla on 4 pihviä. Monta mulla pitäisi olla? 4. Okei. Okay. Mulla on 8. Miksi mulla on 8? Koska sä otit tohtorin. Kumpa juttu. Mutta siis ne saattoi mennä... Mä yritin liikkua, että se tiputtaisi eri kohtaan. Ota, sit tässä on juomia. Pieni hetki. Kiitos. Vihreitä... Ei, mä join sen vahingossa. Ei, kai se huono juttu. Mikä join? No tällaseen. Ja tässä on vielä yksi. Noi. Tämä muistuttaa meitä lämpimästä viidakosta sitten. Ottaaks onksi kenellä? Siinä pitäisi olla yksi kaikille. Se on hyvä, että meillä on tämmönen kokki, joka huolehtii meidän. No mulla on vielä yksi firewater kaikille. Jee. Jesus. Niin siis tosta suoraan itään niin on kartan reuna, että... Noi. Mä otin sen. Ottakaa ne. Siinä oli yksi vielä kaikille. Tohtorille. Mulla on yksi firewater. Eiks mulla... Mä otan. Mulla on yksi. Mä otan alkoholia. Joo, tottakai. Tänne on ehkä mennyt joku. Täällä oli jotain muuta, okei. Okay. Olenkohan toi spice, jos syö yhden semmosen spicein? Hei, kattokaas. Meidän eteläpuolella on tuolla mäen päällä tommonen talo. Joo, me käytiin tänään siellä. Joo. Joo, se on se Freijan talo, joo. Kolkkasitteko se? Mä oon käynyt siellä kahteen kertaan. En siis oo käynyt täällä... Tai niinku en siis, tuliks taas tää sama, niin. Mistä me tultiin? Joo, mutta kato, kun siellä oli säällä. Joo, mitä täällä on? Isoja lintuja. Täällä on lintuja. Isoja lintuja, joo. Ai niin, kato, sinillä on tommonen hervoton. Tämmönen mörssäri. Tässä on muuten sitten. Jaa, nyt mulle ei oo totta. Tulee lisää. Täällä on pimeetä. Jonkun muun pitää näyttää valoa. Joo. Kun... Lockstone game. Kahden käden aseella. Täällä on pipu. Tohtori jossa. Tuleeko tohtori vai? Hyvä työjako. Joo, se syötti ja mä murskaan sen. Joo. Mut tästä kannattaa mennä, odotetaan vähän sen. Menittekö te tohon luolaan? Joo. Joo, tuu tänne. Mut viime älä meen rami eteenpäin. Onks täällä jotain kivaa? Joo. Joo. Tästä voi Demon Bloodia saada myös. Okei, jos teillä on jotain buffeja, niin ne kannattaa kohta ottaa. Mä voin se katsella, kuten taistelit. Pomo tuli. Niin jo, piti... Missä se on? Piti olla valonen näyttäjäni.
Mä voin olla varoinen. Mä voin näyttää varoinen. Uh-oh. Täällä on sitten very cold. Ei tunnu missään. Toi soihdun käyttäminen noin muuten lisää lämpöä. Jep. Jee, sai skeleton key. Yes. Vihdoin. Tää oli nyt paljon helpompi neljästä kuin kahdesta. Kumma juttu. Yllättävää. Yllättävää. Ja fragment of power. I have the power. Tulla on vielä ylempänä. Lämmittääks toi sun soihtu tästä? Joo, se soihtu vähän lämmittää. Niin, mutta lämmittääkö se mua? Mä en tiedä. Ei tässä kai. Se ainakin syttää kohta sun tukan tulee. No niin. En mä paljon lähemmäs pääse, mutta ei se kyllä. Ei se auta. Joo, täällä on tämmönen henkilökohtainen, niin... Personal space on. Täällä on mun luona löytyy loot chesti. Joo, ja hei, se on mun mielestä semmonen... Tää saattoi vaatia sen skeleton key. Joo, ylhäällä on muuten lisää niitä. Joo, ikäviä. Ne ei pääse sieltä. Haluatko sä Tyr avata tää? No, voisi. Se on mun mielestä, tää ehkä vaati sen skeleton key. Ehkä. Se on sitten se, mihin se mun katosi, jos johonkin. Täällä oli The Word. Mikä? The Word. Se on tommonen kivinuija. Sama kuin mikä... Joo. Sama. Mä sain tota... tän mun jutun nimi on Hanuman Skada. Okei. Mut oliks se joku legendari, mikä sä sait? Joo. Jos et sä ite halua sitä, niin pistä se... Sit pasen sinne, missä meidän aseet on. Ja tässä on Shield Smash. Joo, niissä sen tyyppisissä aseissa on. Ah, nyt mun pitää taas ottaa jotain lämmittävää. Mistäs me kiivetään tonne ylös? Yks alhaalla. Mistä me viimeksi mentiin? Tästä voi mennä suoraan vaan. Niin tässä dunkussa ei ole seiniä, mitä ei voi kiivetä. Niin. Kai se on sitten kiivettävä. Come on. Mä annan taas teidän tappaa ton. Täällä on very cold taas. Kovin arvollisesti. Joo, mulla on tää jännä, kun mä pystyn tekemään ton tuplavoltin, niin... Mä voin niinku tiputtaa toi ja sitten hypätä voltin ihan viime metreillä, niin se säästää mut voltamat. Eli mistä sä sait semmosen tuplavoltin? Se on tää agilityssä se... Oliko se viimeinen perkki? Plus sitten auttaiskohan okay muuten toi tohtori, jos olis teltta mukana? Jaa, vois kokeilla. Niin, kun tohtori on harrastanut telttailua. Starfarin teltta siihen. Eiks toi spam pointti niinku? Ei oo. Big detail. Eikö shelteri se on kyllä? Se on shelteri joo. Juu. Et tällä selvii kyllä myrskyssä. Ja siis shelteri tarkoittaa sitä, että eikö se suojaa myöskin kylmyydeltä? Mä tiedän. Mulla on tää ainakin vielä cold. Mulla ei ole kylmä. Onko se täynnä se shelteri? Sulla on toi torch. Mulla on puolessa välissä shelteri. Toisaalta torchin pois, niin mitä tapahtuu? Ei se vaikuta. Sä voi nyt kuvitteellisesti lämmitellä. Mun tyyppi ei ainakaan lämpiä yhtään. Tää ei ainakaan lämmitä ollenkaan. Mut se on shelteri. Joo. Jill's Roost. Oho. No, tää on chillin paikka. Jos muista se... oikein, kun mä eikös... niinku... Mitä? Niin, että eikös ne oo jotain chills... Niinku... Jotain children. Niin täällä nyt se chill joo sitten asustelee. Aha. Ehkä. Joo siis tota, jos mä tämän muistaakseni lueskeneen, niin se chill oli joku... Se musta liittyi Jeff Balzagiin jotenkin, jos muista oikein. Tai johonkin toiseen jumalaan.
pihviä naamaa sitten. Ja hypätään alas. Mm. Ei niin sillä erikoista. Täällä ainakin menee ledki alaspäin. Katsotte mitä täällä on. Siellä on yksi tirppa ainakin piipuhyllylle. Mennäänkö ylös vai alas? Joo. Varmaan tänne alas. Flyppenillä on hauskaa tuolla tirpan kanssa tuo ylhäällä. Täällä on lisää edessä. Jaha, tulee kylmä taas! Mä en saa osu tohon. Joo, siellä on viinaa, että... Ja se viinaa lämmintä pitää. Enkä palo, palo viinaa vaan. Nyt frostatus potion, niin nyt pelasta mut. Sulla on hirveä kanssa nää merkkejä sun hahmon päällä. Ta. Joo, mä kuolen tänne. Eikä. Siis mihin sä kuolet? Mä en tajui. Kylmää. On kylmää. Joo, täältä kolmen pääkallon. Voi paska. Voidaan mä oon kännissä ja... Mä oikti! Nuotio, nuotio. Mä oon kännissä ja mä koen tänne. Aa. Täältä löytyy Hollowbone Bow. Wow. Ai. Mä voisin ottaa välillä täältä cleaverilla ton pää. Katon, että saaks mä yhtään. Minkälainen se, kerro siitä aseesta. Siis se on semmonen tentakkelin näkönen. Tentakkelin näköinen niinku jousi. Miten sinä sulla ei ole kylmä? Mä en ymmärrä sitä. No mulla, mä olen varustautunut, näithän sä tän asun. Millä? Niin, hyvät vaatteet. Siis, se on niin kuuma nainen. Ja siis, kato, kaiken lisäksi mulla on oikeesti siis Tygian Raider päällä. Sit mä laitoin vaan ulkonäytöstä toisesta. Tää, kato, mulla on tupla varustus. Siis onks siis Tygian Raider joku lämmin? Ei. Ei. No millä sä olet sitten? Nyt. Mä tiedän. Jos täällä on verikoulu, niin ei sitä tapahdu mitään vielä. Siis mulla on purje päällä, mutta ei mitään. Antaako se kylmäsuojaa myös se... Mikä se on? Style-asustus. Ei se pitäis. Ei sen pitäis. Pitäis. Ulkonäöllä. Oota. Laitetaan se... Missä Flipper on? Laitetaan se silleen, että sekin pääsee. Ylhäällä. Tää niinku jotenkin... Jos tää niinku sillai kävisi järkeen tää systeemi, niin olisi ihan kiva. Et jos tietäis niinku, että paljon mulla on sitä resistansseja, niin... Niin nuoti on totta kai tuonut puolella se, että pitäis olla myös sytykettä. Mulla on... Tosin. Okei. Okay. Mulla on 4 niinku tämmöstä... Settler armoria päälle. Vanir armoria. Joo, me tullaan pihalle täältä. Hmm. Nyt on ainoastaan kylmä. Ja pitäskö munkin tehdä kahvia? Niinpä. Kahvia? Tässä on joo. Kahviakin. Niin, no siis ihan irto. Yes. No siis, mun tavoite olisi käydä tuo ylhäällä, mutta mä en tiedä kestänkö mä sitä, kun mä oon niin ilukissa. Mm. Onks sulla tuli soihtua. On, mut siis et vain tarvis sitä niinku ruohoa, että sais korjattua. Ah niin, mä testaan nyt muuten poltamakin juttua taas. Flippen vastas. Ei kun mä tein väärin! Oh. Ilmassa korjasin. Flippen was smashed. Improvised on 3, mutta... Ei kun, miksi mä tein nyt... Tortsi on niin kuin 20 euroa. Mä en tainnut tehdä tortsia, no voi perse sen. Mä tein niitä 6 kappaletta. Ootteko te muuten löytänyt sitä mustaa jäätä? En oo. Okei, tervetuloa takaisin. Kertokaa kun kiitos. Löydätte mustaa jäätä, niin saadaan jääkaappia käsiksi. Juu. Joo. Heti kun liukastutaan kunnolla, niin varmaan sitten... Sini, haluatko sä soihdu? Ai niinku lämmittää?
javaloa. Mulla on tää glowing stick. Niin, se ei lämmitä hirveesti. No tää ei lämmitä kyllä. Aa, oh, niin soidut lämmittää. Voin mä sitten, voin mä ottaa kyllä. Pistin nuotioon yhden soidun. Kiitos. Nyt kun olisi jotain spices, niin olis voinut tehdä niitä. Niin on. Mulla on spicea. Pistä nuotio. Mutta... Osataanko me tehdä? Ei kai nuotiossa voi tehdä. Ai täällä, niin joo, totta. Joo. Joo, armeijamuistoja. Piti aina mehu juoda ensimmäisenä kenttäruokailessa, kun se jäätyi ensimmäisenä muuten. Hetkinen, eihän täällä ole mitään luola ainakaan. Tässä on polku, mikä menee tuonne ylemmäs. Varokaa sitä kirousmuuria. Niin, polku menee ylemmäs tuonne noin niin kuin kohti tuota tulivuorta. Ja alaskin. Katso nopeeta, mitä täällä. Joo, siellä on tosiaan se laakso, mistä me tultiin. Täällä on tota... Täällä on... Oo, joo. Kaikki on punaista. Täällä on luola. Mennäänkö tännekin? Voitan olla jäätyvä tällä kertaa. The Scraps niminen luola. Mitä harpyijoita on taas täällä? Tukaa pikkasen. Okay. Tää peli on niinku täydellinen yhdistelmä kodin tekemistä ja väkivaltaa. Vai tohtori, tykkääkö enemmän avaruuspeleistä? No, riippuu siitä, mitä tarkoittaa. Ei, tuolla on joku kuollut ruumis. Tuolla on Flippenin ruumis alhaalla. Haa. Eli... Tää on tää sama luolasta siis. No, hyvä, että me jätetään tämmösiä niinku maamerkkejä jälkeemme. Niin tuo pohjalla ei siis ollut mitään. Paitsi joku bossi. Joo. Joo, ei ollut. No ylhäällä on chesti. Katoppas perkele. Mennäänpäs vähän parkouraamaan sitten. Chesti. Aa, nyt mäkin näen, joo. Amazing chest. Joo, Flippenillä on tosi hyvät vaistot tähän näin. Luuttajan silmät. Joo. Miten? Aa, niin tuolla ylhäällä, joo. Se kato, näki vaan sen eri näkökulmastani. Joo, semmonen siluetti joo siinä. Mitä verikoodi tulee? Mäkin itse asiassa siellä eka kerran, kun mentiin kaupunkiin, niin mäkin katsoin, että hei, että tuollahan on kauimmalla tornilla chesti. Mm. Tää ei vaadi edes mitään avainta. Crimson Lotus, no täällä on kaikkia alkemistin. Elixir of Sight, täällä on tosi hyviä kaiken näköistä. Mulla on kauempana jotenkin. Mennään tonne luolaan. Mennään siellä luolaan vaan. Kun luolassa mulla aina, mä aina otan damagea. Joo, se ne on... No... Ota sitä ruokaa. Kylmiä paikkoja jostain syystä. Sillä sä olet nyt karaistunut. Varmaan. Tosi, mullahan on pimeä näköä. Noniin. Toistatko, tohtori? Mihin te menitte? Luolaa. Pitääkö laittaa nuotio alas? Mä oon täällä puolialasti täällä vitun. En mä tiedä, koska sä oot barbaari. Niin. Mä luulen, että Konaninkin menee painatta joka paikkaan, niin munkin pitäis. Mm. Mä oon vaan niin kova äijä kuin Konan. Miks tää ei lämmitä? Mä oon vieläkin very cold. Mä oon ihan vaan cold. Mut mulla nousee toi lämpötila. Ja nyt mullekin tulee very cold. Joo, jos te katsotte tota vasemmassa yläkulmassa olemaa mittaria, niin sehän mulla lähti nousemaan. Mulla ei. Vaikka mä oon tän päällä. Mä oon about neljäsosassa nyt. Toi saattaa simuloida tota ihmisen ydinlämpöä.
Ehkä se on, ehkä tää nuotio lämmittää vaan siitä kohdasta. Väistyvä. No, siitä vaan. Ei, ei tää lämmitä mistään. Oi ei. Miksei nuotio lämmitä? Montako soihtua sulla Rami oli sitten? On mulla niitä aika monta. 3 vielä tän lisäksi. Mutta sä haluat? Ei, mulla on nyt tää, mutta... Miten mä otan mennä tuolla, kun tuolla on niinku extremely cold, että... Mennään nopeasti. No ei siinä mitään järkeä. Se ilmeisesti vaatii pikkasen suunnitelmallisuutta. Joo, tää vaatii ihan kunnon niinku varusteita. Ylläri pylläri. Otaks sen nuotion mukaan? Kiitos. Me tutkitaan täällä. Täällä on joku alakertakin, mutta onko se sama, mistä me mentiin? Kai se on se sama. Hän pääsee varmaan tuolta ylhäältä kiipeämään pois. Joo. Joo, mulla on nyt extreme gold. Mullakin, äkkiä. Joo. Oi ei. Ei perse. Sitten vaan samaa tietä pois, kun tultiin. Noniin. Torchi käteen ja sitten toi... sitä ruokaa nassuu. Menisikö, auttaisiko se ruoka sen verran, että pääsisi? Kyllä se ruoka auttaa eniten. Ota semmonen. Joo. Tarvitsä lisää? Jostain syystä mulla ei koskaan oo extreme. Nytkin mulla on very cold. Mulla on aika hyvät panssarit kans. Mä oon tyytyväinen tähän nemedialaiseen tyyliin. Mitä sulla oikein on päällä sitten? Mulla on päällä Vanir Heavy Armor. Niin, eikö sulla oo Heavy Armor? Onko sulla mitään se, muuta? Se on Vanir, se on se Vanir-tyyppi. Mennään samalla. Onko sulla niin. Statseissa, sä katsot sun temperatureja, niin mikä sun niinku se resistanssi on? Se oli 7 tuolla. Otas nytten niin joo. Mikäs se täällä on? Epinen versio tosta voisi olla aika paljon parempi. Ei oo tarpeeksi kova poika semmosen. Mihin te ootte jättänyt petrollin? Jaa. Se on tuolla aika... Se on jossain kaukana. Luolien alkupäässä. Yes. Joo. Ei. Lähetään varmaan... taaksepäin. Joo, alas vaan. Tästä aika hienosti näkee sumun läpi tuon tuommoisen yhden rakennelman. Juu. Nyt alkaa olla parempi. Semmonen hyytävä seikkailu. No, tää oli aika hyytävä seikkailu kyllä. Tästä ne bossit ei oo kaikki spamnannut. Joo, miten niin toivottavasti? Niistä saa skeleton kiitä ja kaikki. Jaa, niin joo, totta. En tiiä. Mutta joo, täällä pohjoissa on tosiaan niinku vähän tiukempi meininki. Ja lisää hyvä niin. Lisää lemurialaisia raunitakin löytyy. Joo. Tuolla on lisää ystäviä. Ystäviä. Joo. Naapureita. Otetaanko tralleja vai? Täältä on varmaan vähän matkaa. Ei purkaa omaa vihaani näihin. Jos ton noin ton... Kyllähän se tietysti jos... tää on nimetty tää archeri. Se pystyy liikkuu. Okei. Okay. Oho! Tuot tulee vähän isompi joukko. Ampuks mua joku nuolella? Ouch. Mitä tässä tapahtuu? Hirvee sählinki. On niinku siis... suojaa kylmältä yhden palkin enemmän kuin Vanir Light Armori. Oliks toi aika samannäköinen armori, paitsi siihen tuli vaan lisää? Siis mulla on kaiken näkö... Siis kato, kun mulla on kaikkea muuta tässä sälää päällä. Niin... Aa, niin. Mä en mäks nyt ottaa niitä pois. Joo, aivan. Oliks täällä vielä muuta? Niin joo, muuten tää Heart of Nordheimer. Sen kuvaus on A Still Beating Heart. Tätä Indiana Jonesia. Onneksi mä en saanut sitä. Hyvä, että se meni jollekin, joka osaa arvostaa tuollaista. Mistä käytetään? siis se lukee Intriidia.
flyppeli. Onks toi niinku sit tommonen... Niin, siis tommonen vanha vesijohto. Akvedukti. Akvedukti. Kuka tippuu? Flyppeli. No niin, tohtori vas smash. Oh no. Lasting feast loppu. Miks tää Sinin nimi näkyy tossa? Mua näkyy Ramin nimi, mä en tiedä. Tehkää joku emote. Ton emote, voi ei, Flippen, ei. Tämä ei ole sellainen. Toi on kyllä mahtava emote. Mä en muista, mistähän mä ton löydin. Kun mäkin olen löytänyt ne, missä se on kyljeltään. Mun mielestä se ei tee tollasta, tai se ei tee mitään siinä. Mikä toi Tyrin toi breakdance? Se oli ihan vaan Zimmerian dance. Se on ihme. Flippen on... Pitäisikö se petroli laittaa? Kohta murskaantunut. Siis mennäänkö me nyt tohon akveduktiin? Vai mihin te menitte? Me mentiin akveduktia ihmettelemään. Tää on ihan ok paikka. Suora tämmönen reitti niinkun. Jaa, Sini menee alas. Mä yritin mennä sivulle, mutta se ei onnistu. Tää on täysin oikein. Mä pääsin silti. Tää on täysin oikein. Että tuu vaan suunnilleen siitä, niin pääsit kyllä tähän. Joo, se toimii aika hyvin. Tuo näkyy tota vihreätä välkettä, niin tiedetään missä tohtori on. Korruptoitunut tohtori. No se näkyy jopa se valo välillä tosta seinän läpi, mikä on vähän spook. Aaaa! Juu. Miten kävi? Näin alas se ei tainnut. No ei. Auts. Riittääkö stamina? Niin, lähinnä et pystyykö kiipeämään tossa. Juu. Ota muuten Sini tosta. Joo, tossa on noita hankalia kohtia. Mistä? Aa. Kiitos. Oi. Joo, sinne meni tohtori. Joo, stamina ei kyllä taida riittää. Saat sä tohon mentyä tohon Ootas nyt, tää on taas tämmönen petrol paikka. Ai niin, tohon saa kans petrolli. Täältähän olisi tosi mahtava tehdä uimahyppiä. Tohtori, tässä voi levätä. Ai niin, sekin pitäis käydä katsomassa. Tässä on akvaduktion rikki tästä keskeltä. Joo, mistä pääs. Joo, se joo, on rikki. Tässä on toi pase. Joo. Facein läheltä. Jep. Saisikohan tänne rakennettua base? Siis hissi. Siis on ihmiset tehnyt näitä tänne näin niinku noita baseja. Kaikki outoja paikkoja. Jos tonne hyppäämään just katoin kanssa, niin ei kannata osua tuohon pudonneeseen tähän jutun päälle. Joo, ei noin kiviin kyllä. Mä testaan joo. Joo, pitäisikö tehdä uimaa? Siis mennäänkö me alas vai? Mä menen alas. Kai me voitais mennä alas. No, mennään alas. Okei, kisa, kuka selviää elossa? Flyppen vas smash, vai? Se on erittäin tärkeetä mihin kohtaan hyppäätte, mutta selvisin just. Mä selvisin. Ei menny helaa. Ouch. Mutta onnistuu. Joo, sinä kolahti vähän pää, mutta silti onnistuu. The Cliff Reel sai achievementin. Onks se vielä ylhäällä? Sitten näytti aika häikä. Ei, mä tulin alas. Täällä on pieni krokotyylin poikainen, voi että. Siellä on vähän isompikin krokotyyli. Joo, se oli semmonen. No, se on mun perässä se iso. Joo, mä tuun ottaa. Kuka toi ylhäällä? Onks tohtori toi ylhäällä? Joo. Aijaa. Siis joo, mä liuin siitä alas. Ei, nyt tää pätkii. Ei tuu tää krokotiili. Mä inhoan tätä krokotiiliä. Niinku yli kaiken. Ouch. Mitä tapahtuu? Sini, sun takaa tulee krokotiili. Jep. Varo. Joo. Tää on niin naurettava näitä hyökkäykset näin krokotiilista, niinku ei mitään rajaa. Joo, silloin kun se huiskii hänellä, se tekee 3 kertaa. Mun uui katos ja mä en pääse kääntymään.
Paina V-tä. Sulla meni vänitykamera varmaan päälle. Joo. Joo. Okei, okay, kiitos. Joo, mä näenkin ton krokotiilin. Ja teijät. Ai mitä? Tohtori tulee pelastaa. Tohtori tulossa. Just viimeinen isku. Skeleton key. Okei, okay, keltä puuttuu? No mulle ei oo. Okei, okay, mä tiputan sulle tähän. Okay. Mä niin tohtori ei saanut. Tää oli Hardened Steelia muun muassa syönyt ja Glass Flaskia Hardened Steel Sparein. Jos tää Sparia mä vähän ihmettelen, mut ok. Jos se on syönyt jonkun keihästäjä ja keihäs on mennyt mukaan. Mm. Niin muuten Sini. Kun mä tein taikoja, niin miltä se näytti? Hienolta. Niin, mutta siihen tuli sellaisia riimuja, tai semmoisia riimukiviä niinku okay eteen silleen. Okei, okay, elikkä säkin näet ne. Joo. Okei. Okay. Joo, se oli hienon näköistä. Nice. Mä olinkin silleen, että wow, mitä tuo. Hei, tuolla on joku tommonen bossi. Rocknossi. Ei, no joo, bossi. No joo vaan. Aa, ne vaan kiiluu, okei. Okay. Mm. No vaan muuten vaan korruptoituneita. Elikä meidän nyt joo. Elikä meidän tota noin projekti on siis tässä. Eli tota mä löydän se emot. Eli tossa edessä on tota tommonen iso bossi. Sit siinä on, oh, jos te menette tonne Journeyhin, niin siinä on tommonen Journey kun hetkinen, Mountaineer. Niin. Vaihtakaa siihen. Eli Journeyin menette. Okei. Okay. Panette vaikka J-tä suoraan sinne. Mutta se on lukossa vielä toi Mountaineer. Pitää ensin olla okay prerequisite go to Fingerfang Rock. Joo. No, se on tuossa meidän edessä. Eli, tota, joo, eli pitää mennä vaan lähes. Sinne, niin se varmaan pitäisi sen. Joo, Mountaineer. Siinä unlockkautua. Tää on nyt tosiaan petrolli aika tässä, että okei, okay, olet sitä mieltä. Ammattilaisen mielipide on semmonen, että mut mä en saa tätä. Sanokaa missä kohtaa te saatte sen kartalle. Toh, tähän sai. Siis mitä? Sitä tämän paikan nimeä. Se menee sitten tota noin niinku Sandscore Pass. Mennään vähän lähemmäs, niin sit tulee se. Mut tossa oli Sandscore Pass. Se on tota niinku siis se on tuossa vasemmalla puolella. Se on pikkasen niinku tuonne vasemmalle. Se Sandscore Pass. Missä? Siis no siis onks se toi? No siis jos sä olet sen lokaatio, niin me voidaan mennä ihan kunnolla vasemmalle sitten. No siis me ei voida ottaa sitä Journeya. Niin me ei voida ottaa sitä ennen kuin no se on tota no, lokaatio unlockattu. Ei siitä tarvii huolehtia vielä. Kyllä te saatte sen. Mulla tosiaan oli se unlockkautunut jostain syystä ennen kuin mä en estetä löysin. Hmm. Ehkä se tulee jotenkin eri puolilta tätä paikkaa. Tai, tai sit sä olit käynyt siellä. En mä oo käynyt täällä aina. Onks tässä kaikki? Tyrron alhaalla. Mä oon täällä. Missä sä oot? Missä te ootte? Aatemette sinne ylös. Niin. Joo, mä yritän saada tää unlockattua jostain tän paika. Sama. Toi tunnu hyökkäävä melkein. Siinä on myöskin se, että saattaa olla, että joutuu tekemään näitä journeyja pikkasen. Ei kyllä siinä on pelkkä toi go to Fingerfang Rock.
Mä en ole löytänyt sitä rokkia vielä. Onko se niinku auki se? Onko se auki se? Okei, okay, nyt mä löysin. Ei, se on lukossa. Okei, okay. Onko se, kelle se on auki? Okei, okay, nyt mulla avautu. Eli mä löysin sen Fingerfang Rockin kiipeämällä nurkan takana ylös. Elikkä oikealle siitä ja sitten ylös. Niinku mä menin sinne Midnight Groveen ja sit mä siellä pistin sen journeyn niinku auki tai aktiiviseksi. Niin se ei niinku ottanut sitä jostain syystä. Okei. Okay. Se on vähän jotenkin outo. Mikähän tää... Okei, okay. Tapetaan tää muutamassa minuutissa. Agro. No nyt te herät. Äiti! Tulee mua kohti. Varo. Tää on Dark Soulsia. Tää nyt ei... Sä oot ison bossin jaloissa ja... Ouch. Kuoli. Täytyy varmaan ampua vaan tolla jousipyssyllä. Joo, ehkä tota pitää hoitaa jousipyssyillä kyllä. Joo, toikin on sellainen. Rock slide. Jouset vaan laulaa. Ouch. Tää on hyvä työnjako näköjään. Mua tallotaan ja te hoidatte sen. Kuole nyt. Kuole. Yes. Maako loppuu ammukset. Tää oli aikamoinen. Mut ne hyvät ammukset teki kyllä enemmän lämää. Joo. Tällä hakata. Ja mulla oli ihan teräs. Skeleton key. Noni, yes. Mitä sieltä tuli? Tuliko sieltä joku hyvä ase? Hardened steel swordsman. Okei. Okay. 47 damage. Oikein hyvä. Ja hardened leather ja insulated wood. King Rock Nose Head. Yes. Tämmöi miekka. Good, good.